Laitali kiittää. Näkyykö se? Tos. Tuko meni ohi. Vittu joku ampuma. Tommonen panos. Ui saatan. Täällä ylhäällä. Täällä. Jaha. Tuolla. Jaha, meille tulee taas vissiin tänne sitten. No, just. Selvä. Mä katon täältä. Ei tullu ikkunasta. Tuolla. Sain yhden pihalla. Vittu! Meni lippaan ne panoksia suuhun vaan, kun mä luulin, että joku rynnäs toisen pihan. Meneekö tonne alas tonne tunneliin? No mennä vaan, joo. Oliko täällä köysi? No täällä on köysi, onkin mistä pääsee ylös. Ei oo kaasumaskia, niin pakko mennä. Ei, täältä ei pääse niin. Pihaa. Hei, mulla on kaasunaamareita. Vittu, mä en tajunnu. Täällä. No. Ai sä oot kerännyt kaasua. No siis joo, mulla tuli yhtäkkiä mieleen, että vittu, niin, eikö mä ottanut. Ui vittu! Selviääkö täällä hengissä morttasta? Toivottavasti. No se on siinä ja siinä näkö. Tulee! Vittu ku ei kerkee tehdä mitään! Rivaivaa saatana! Älä laita sitä vitun maskia päähän. Joo joo. Tää ei pleittaa tää mun jätkä. Tuolla. Tuonne juoksi yksä ja... Tuolla. Naisu! Sentäs! Noin vaan. Ei tehnyt edes tiukkaa. Ei. Ainut mikä teki tiukkaa oli se morttarihomma, kun me ei pystytty edelle sit siinä. Niin ja toi, kun se ei ressannu mua ensin, kun Hannu yritti ja sit kun mä yritin pleitata, niin se ei pleitannu. Ja... Se vaan vaihtoi mulla aseita ja rupesi latailemaan niitä aseita. Mm. Mitään. Voi vaan. Ei leppo peli. Mä en tiedä, kyllä saiko yhtään mitään, mutta ei se mitään. Porukalla saatiin. Porukalla vaan nimenomaan. Tuli. Kiva porukalla kyllä. Pelata. No kyllä, sieltä nyt jotain. Niin. Muutama pieni hauska. Joo.